Se on moro, tervetuloa uuteen videoon. Ja tämä video on nyt sitten varmaan vähän tämmönen story time. Kolaroin karvalakki Mersun. Apua. Eikä. Iiki. On siis päässyt tapahtumaan aivan kamala onnettomuus. On se kyllä aika reppanan näköinen. Tämä Mersun ääse. Puskuri on rikki. Ajovalo on rikki. Valon alla oleva lista on rikki. Lokaari on kurtussa. Vilikku on rikki. Puskurin palakki on ottanut osumaan. Tuleeko tästä enää kalua? Nyt kyllä ykäsonnit suuttuvat. Nyt ykäsonnit, jotka itse eivät ole tilanneet karvalakkeja. Ne suuttuvat todella pahasti. Mutta tilannehan on siis se, että minulla oli liian suuri tilannenopeus. Olisi pitänyt huomioida liukas ajokeli. Ja loistavalla kuljettajalla tulisi aina olla tiedossa, että minkälaiset renkaat auton alla on. Ja minä nyt selvästikään en sitten ole loistava kuljettaja. Minä olen tehnyt pahan tilannearvion. Tilannearvio on mennyt täysin pieleen. Ja auto on karannut lapasesta. Ja tapahtui kolari. Tulin tosiaankin erääseen mutkaan. Varmaan 6-70. Ja ajattelin, että jos siinä nyt perä hieman lähtee siinä lähti ensin niinku peräluistoon, mutta sitten kävi se kaikista pahin painajainen, että koko auto lähti nelipyöräluissuun, se lähti vähän niinku puskemaan. No minähän sitten, se tuli takaraivosta oikein, kytkin pommia, eli kaasupohjaa ja kytkin moukari, että saa perään takaisin irti. Mutta no sen verran sain pelastettu, että en vetänyt kanttarin yli vastaan tulevien kaistalle. Mutta et sain niinku sladiin siihen niin, että koko auto pomppasi kanttarin päälle ja siinä mä sitten päätin, että mä en kaasusta päästä, että mä en jää tähän odottamaan poliisia, että poliisihan olisi voinut olla sitä mieltä, että Mauno on vaarantanut liikenneturvallisuutta. Ja nyt tästä rankaistaan Maunoa ja näin poispäin. No katoin sitten, että siinä on pikkusen nyt valotolppa on huonolla kohdalla. Ja siinä tehdään niin kuin 100 sekunteissa sitä tilannearviota ja sitten annetaan täältä aivoilta käskyä käsille ja jaloille. Ja minä sitten annoin semmoista käskyä, että pian on kaasu pohjassa ja ohjaa oikealle. Pikkusen käänsin rattia oikealle. Ja samalla toivoin, että Mercedes ei törmää tolppaan. Mutta luntahan pöllytti sitä kanttarin päältäkin, siinä oli 40 senttiä varmaan lunta. Tai siis olikin. Ihan sama päivä kuin aamulla mittasin, että 38 senttiä Oululassa lunta. Pölläs sen verran, että sitten kuului semmonen ikävä ääni. Kruntsia tömps. Ja nyt olemme sitten tässä tilanteessa. Erittäin ikävä tilanne. No, ei pidä masentua. Laitetaan auto kuntoon. Ei tokikaan tällä videolla, koska minä olen tilannut tähän uutta osaa. Voitaisiin me sen verran katsoa, että saadaanko me näistä kahdesta etuvalosta yhdistettyä yksi ehjä. Se on joku kirous vaivaa tätä vasenta etunurkkaa, kun se ottaa osumaan. Eli tosiaankin nyt on käynyt tällä surullisesti, eli
Minähän arvon tämän Mersun karvalakkien ostaneiden kesken joulukuussa. Onneksi olin sanonut joulukuussa. Olin jo antamassa päivämäärää. Niin voi olla, että... No, tilannehan on se, että päivämäärä ei nyt ole tiedossa. Arvomonta päivämäärä. Eli kun tuo täytyy nyt kunnostaa. Se karvalakeissa on semmoinen tilanne, että... Nyt on semmoinen tilanne, että kaikki eivät saa jouluksi karvalakkia. Olen tilannut karvalakkia lisää. Kysyntä yllätti. Olen tilannut logoja lisää. Olen tilannut kiinnitysmateriaalia lisää. Mulla on tossa vielä 20 lätsää, mitä teen. Mutta ei hätää. Pistäkää lakkia vaan tilaten. Ja minä alan täällä entrailemaan Mercedestä. Toki kommenttiosiossa saa kertoa mielipiteeni näistä minun sattumista ja tapahtumista, mutta kannattaa muistaa se, että tämä auto ei ole mikään uusi. Ja oikeastaan tämä auto vaan koko ajan paranee, vaikka pieniä kauneusvirheitä tähän saattaa tulla minun käytössä, jotka ovat väliaikaisia. Meinasin sanoa väkivaltaisia, väliaikaisia. Toivon kyllä todella sydämestäni, että tämä auto, että arvonta suosisi tämmöistä nuorta kuljettajaa, joka väkivaltaisesti käskyttää tätä Mercedestä. Tästä nähdäänkin tuo liima, minkälainen sillä on tuommoinen vaaleansininen, niin lämmitellään vähän, että missä vaiheessa se alkaa sulamaan, antaa periksi vai alkaako se antaa periksi? Joutuuko tänne ottaa rikkomalla tän lasin vai lähtisikö se ihan sillai hellävaraisesti? No niin, tuosta nyt otin sen lasin irti ja katoin, niin netistä kyllä saapi noita ajovalon laseja erikseen. Tuota siihen ei kannata lähteä laittaa todennäköisestikään, kun siinähän on reikä ja joo, pelkkä reikä. Niin, ja tuo ei oikeastaan kyllä lämpö sillä lailla auta. Että kyllä se palastelemalla piti irrottaa. Näin se auto vaan täällä kuule paranee, eli tuosta häviää kuule melkein puhki ruostunut lokasuoja ja täältä häviää sitten tämä kittipommitus. Että tämähän kelepaisi kohta vaikka Alexander Stubbille tämä auto. Jatketaan seuraavassa videossa sitten, kun mulla on selvyys. Vaakkaa viestiä tuolta yhdeltä, joka kaupittelee. Mietin tässä, että ostaisiko koko auton purkuun vai? Siltä on täällä moottorihäiriötä vähän. OM604. Juu. Mut joo, olkaa varullinen sillä liikenteessä. Nyt on liukkaat keliin. Niin. Ja arvonta tosiaan lähestyy ja vaihe rikkaita hommia. Vaihe rikasta elämää eletään Mersun kanssa, mutta sitähän ei vielä tiedä, vaikka tässä auto vaihtuisi. Jos mä vielä tän pahemmin pösäytän pöpelikköön, niin sitten täytyy työntää kättä syvälle taskuun. Niin. Mutta jos et vielä oot tilannut karvalakkia, niin nyt on viimeinen aika pistää se tilaukseen. No oikeesti toka vika.
korjauskontsavideolla sitten. Eiköhän me kerrota päivämäärä. Että nyt on arvonta ja näette kuinka tämä loistaa tämä kampe sitten. Tosiaan pieniä toimitusvaikeuksia, mutta eiköhän tässä tule ihan parin päivän sisällä postissa lisää karvalakkia. Video alla on tiedot, miten tilataan 45 € logolla tai 40 € ilman logoa. Ja meillä on tällä hetkellä tämmönen Bisonin nahkainen komea logo. Voi veljet, että on komea. Kiitos kun katsoit videoa, palataan seuraavassa. Se on moro.